Hyvää päivää superuutisista. Vanhustenhoidon esiin tulleet ongelmat ovat herättäneet mittavan yhteiskunnallisen keskustelun. Esimerkiksi viime viikkoina kaikki eduskuntapuolueet ovat ryhtyneet puhumaan hoitajamitoituksen kasvattamisen puolesta. Näin teki myös kokoomus, joka oli alun perin mitoituksen kasvattamista vastaan. Oppositio teki välikysymyksen vanhustenhoidosta. Ammattiliitoista Super on vaatinut riittävän mitoituksen kirjaamista lakiin jo vuosia ja nyt tämä tavoite on lähellä toteutumista. No meidän täytyy nyt vaan antaa entistä enemmän poliitikoille tietoja siitä, että miten tätä voidaan tehdä. Ja sitten me voidaan pitää kyllä muistuttaa, että vanhustenhuollosta on 2,5 miljardia muutaman vuoden aikana nyysitty, niin eiköhän olisi voinut vähän palauttaa nyt takaisin. Mitoitusten riittämättömyys nousi otsikoihin, kun Valvira velvoitti Esperi Caren sulkemaan yhden hoivakotinsa vakavien laiminlyöntien vuoksi tammikuun lopulla. Iltalehden tietojen mukaan Valvira tutkii useita kuolemantapauksia hoivakodeissa eri puolilla Suomea. Super peräänkuuluttaa valvonnan lisäämistä varhaiskasvatuksessa ongelmien vähentämiseksi. Superin mukaan huolestuneita yhteydenottoja on tullut esimerkiksi kymmenistä Touhula-ketjun päiväkodeista. Toimintaa hoidetaan liian usein vähällä henkilökunnalla, mikä on selkeä turvallisuusriski. Superin mielestä valvontaa on lisättävä. Nyt pitää tehostaa valvontaa, eli kuntien pitää ottaa valvontavastuuta näistä yksityisistä päiväkodeista ja luoda selkeät raamit, miten valvonta käytännössä tapahtuu. Superin puheenjohtaja Silja Paavola ja Superin asiantuntijat tapasivat viime viikon lopulla Touhulan toimitusjohtajan Virpi Holmqvistin ja hallituksen jäsenen Harri-Pekka Kaukosen. Tapaamisessa Touhulan henkilökuntatilanteeseen luvattiin korjausta. Eduskuntavaalit järjestetään huhtikuussa. Super ajaa hallitusohjelmaan juuri nyt erittäin ajankohtaisia teemoja. Super haluaa turvata riittävät sosiaali-, terveys- ja varhaiskasvatuspalvelut myös tulevalla hallituskaudella. Superin vaalitavoitteista voit käydä lukemassa lisää nettisivuillamme. Helmikuun Superlehdessä kerrotaan, että työpaikoilla jaetaan aiheettomia varoituksia aiempaa enemmän. Varoituksia jaetaan myös luottamusmiehille, mikä vaikeuttaa heidän työtään. Lehden artikkelissa Superin jäsen kertoo saamistaan varoituksista, jotka johtivat lopulta hänen irtisanomisensa. Mukana on myös tietopaketti, joka kertoo mitä tehdä, jos saat aiheettoman varoituksen. Ja muistutetaan jäseniä vielä Superin Oma Super-sivuista. Oma Super on sähköinen jäsenpalvelu, joka on tarkoitettu jäsenen henkilökohtaiseen asiointiin ja jäsenasioiden hoitoon. Pidä omat yhteystietosi ajantasalla, jotta saat tiedon ammattiosastosi ja liiton tapahtumista, koulutuksista ja muista sinulle kuuluvista eduista. Oma Superin pääset kirjautumaan Superin nettisivuilta. Ja nyt Supersään pariin. Hei Supersäästä! Superin yksityissektorin tuunaa työpaikkasi superkuntoon jäsenilta Joensuussa 28.3. Esperissä työskenteleville superilaisille on oma foorumi Helsingissä 3.–4.4. Super järjestää juhlaseminaarin 5.4. Helsingissä varhaiskasvatuksessa työskenteleville jäsenille. Seminaari on tarkoitettu Superin jäsenille sekä heidän esimiehilleen. Kiitos Tanjalle Supersäästä. Tässä oli kaikki tällä erää superuutisista. Näkemiin.